Kyllä. Sitten aloittaa. Aaltoja! Taivas varjele mitä sieltä tulee, taivas varjele mitä sieltä tulee, taivas varjele mitä sieltä tulee. No niin, kaiken pitäisi olla kunnossa. Miehet ovat terveenä, valmennusjohto on terveenä. Johtoporraskin näyttää siellä olevan terveenä. Ainoa mistä on tehtävää huolta on sellaisia osasto täällä ei aina olla terveenä, mutta sen ei ole niin väliä. Nyt huudetaan! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa. Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Mutta sitten pitää jo rauhoittua. Hurrei, hellurei! Se on hurjaa! Hellurei! Hellurei! Aion kiestä seinälle! Hellurei, hellurei! Mahtava merkki! Siinä on paikka! Miksi et laulo? Hellurei, hellurei! Se on hurjaa! Hellurei! Hellurei! Lähtee! Hellurei, hellurei! Viitakkaan se kehtuu! Siinä on paikka! Siellä on! Nyt huudetaan! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa. Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa! Ja lisää virtaa moottoriin, pojat! Hellurei, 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 hellurei. Ei sentään kun oli rumatanklaus siinä, jos oli olla hellurei. Se tiklaa saman tien. Hellurei, hellurei. Nyt huudetaan! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa. Vaikka tekee kipeää, niin ei haittaa. Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa leijonat, ihanaa! Tämä on ihanaa. Ja katsokaa tätä meteliä. Liput liehuvat, Kluven huutaa. Ja Ruotsin puolustus pelataan kebab-kioskille. Siellä vedetään jo valssia katsomossa. Ja suomalaisyleisö on riisunut paidat pois päältään. Ja mitä sieltä nyt tulee? Konstantin Baruuni katso. Taivas varjele, mitä sieltä tulee? Sieltä tulee kesäloma. On se sellainen loma, on se sellainen loma. Ja aivan ansaitus tulee loma. Noin. Nyt huudetaan! Ihanaa leijonat, ihanaa! Ihanaa oppilaat, ihanaa! Ihanaa oppilaat, ihanaa! On ihanaa! Vaikka tulee ikävä, niin ei haittaa. Ihanaa oppilaat, ihanaa! Ihanaa oppilaat, ihanaa! Ja laulama ihanaa! Kiitoksia hyvä yleisö, kiitoksia suomalaiset, kiitoksia leijonat. Tämä oli uskomaton taistelu täällä. Meillä usko minulle voi kaataa tervaa ja höyheniä niskaan. Ei täällä kannata sellaisia miehiä, mitä jotka usko, että me kellokoskelaiset voimme tällaista vielä tehdä. Se on siinä.